Päivää, eli nyt yritetään tätä maalipallolla. Mä oon mudan tossa viiva, siinä ne on tämä, niin. Ja pallo yritetään tätä tähän pallo, tohon pallo, siihen. Eli nyt aloitellaan. Aika lähellä oli. Yritetään tuohon ylös tai pitkiden vääntöä. Jos te kisaa kaveriden kanssa, yritetään tähtää pikkasen ylös, sitten vähän. Ja jos haluatte voittaa sen kisan, yritätte pikkusen nostaa kärjellä. Ja pikkasen, jos haluatte pelata täällä kaveriiden kanssa tätä jalkapalloa, niin. Eli nyt aloitellaan. Siellä yksi. Lähellä oli. Ja mentiin vielä toiseen maaliin.
lähellä yksi kaalaa tehty. Kiitoneen olet ja katsonut ja nähdään ensi jokossa herrat, ruuvat ja moikka!